Oho, kello on aika paljon. Pitää pikkuhiljaa lähteä kotiin. Niinpä näyttää. Teetkö tämän vielä kotona loppuun, niin voidaan näyttää huomenna pomolle. Joo, me voin tähän heti, kun me kotiin pääsemme. Laitatko mulle vielä sähköpostilla, niin luen kertaalleen läpi? Me laitan heti, kun se on valmis. Mut hei, huomiseen. Huomiseen. Moikka. Tasan kello 8.45 ollaan Lahtinen pohtiin asuntossa. Osoite on puolimotien 47 asunto 17. Ja 8.59 rouva Lahtinen nousee bussiin. Kuntalan keskus. Rouva Lahtinen tulee bussista ulos. Kysiintyy keskustan linja-autoasemalta kohti Nikkarikatua. Tässä hänellä on aika anturikampalo Terttulaa hiusen harjassa 9.30 ja hän kertoo juuri ja juuri. Kirjoitko nämä muistiin Mäntyneen? Mäntyneen keskityn, nyt on kiire! Ja niin kuin olin sanomassa, laboratoriokokeiden tulokset saapuvat tänään. Rouva Lahtisen murhasi. Et voi olla tosissa. Mistä sinä käyt kumuroimaan? Eikö olet voinut myöhemmin vaikka tehdä? No on tässä vielä. Meillä vähän aikaa. Ripa on vihreä. Täydellisen reseptin salaisuus on värien kiertokulku nesteen laskussa. Oikeanlaisen kaavan saa laskemalla kiehumispisteen nopeuden pyhkäparalaisen avulla. Mielenkiintoista. Moolin arvo tuodaan keittämispisteeseen kiehumispisteeseen viiden salaisen aineisotan avulla. Järjestämällä ne oikean järjestykseen. Jaksa. Ja vielä. Ja yksi. Kaksi. Kolme. Lämpiämään 150 asteeseen. Pilko ensin vihallista puolipitkiksi kuutioksi. Tehdään meille puolipitkä kuutio. Aika erikoisia nämä oikein. No Mäntyy. Kerrohan minulle, miltä sinusta nyt tuntuu? Minua ahdistaa tosi paljon. Jaahas, vai niin? Tiedätkö sen tunteen, kun pitäisi saada tehtyä asioita ja mitä ei saa aikaiseksi. Ja sitten vaan stressaat ja stressaat ja stressaat. Se on tosi kuluttavaa. Tiedätkö sen tunteen? No, kyllähän minä tiedän.